Heipä hei, tässä Sini Sieppi, tervetuloa tänne mun YouTube-kanavalle. Tänään ajattelin kuvata videon aiheesta, kuinka voit manifestoida henkikumppanin. Joo, monikin etsii tänä päivänä sellaista tietoista ihmissuhdetta, henkikumppania, ei enää riitä mikään tavanomainen ihminen, kun kokee henkisen heräämisen ja kiinnostuu henkisistä asioista, henkisyydestä, niin silloin sitä alkaa kaipaamaan myöskin ympärille niitä samanhenkisiä ihmisiä. Ja silloin, kun on vasta siellä heräämisvaiheessa ja ei ole vielä sellainen elämänmuutos tapahtunut, ei tiedä, että missä ne omat hengen heimolaiset ovat, sielun perhe, sielun kumppani ja niin edelleen, niin elämä voi tuntua vähän niin kuin yksinäiseltä, ja henkiseen heräämiseen liittyykin yleensä sellainen erkaantumisvaihe, kun ei enää resonoi se vanha joukko, mutta sitten kuitenkaan uusi ihmisjoukko ei ole vielä manifestoitunut. Mutta jos sinä olet vielä siinä tilanteessa, että ei ole vielä se sun joukko, sun ihmiset manifestoitunut, niin älä huoli, sinä kuitenkin varmastikin olet johdatuksessa, ja jos olet siellä erkaantumisvaiheessa jo menossa, niin silloin voit olla varma, että kutsut uudenlaisia ihmisiä väistämättä elämääsi. Mutta jos sinä olet vielä siellä vaiheessa, että ne ympärillä olevat ihmiset ja olosuhteet ei enää resonoi, mutta ei oikein tiedä, että missä se oma paikka, missä ne omat ihmiset, missä se henki kumppani oikein on, niin silloin tärkeintä on alkaa ensimmäiseksi tutustua siihen omaan itseen. Jokainen kaipaa sitä henkikumppania, mutta se henkikumppani ei löydy meidän itsemme ulkopuolelta, vaan se löytyykin meidän omasta yhteydestä itseemme ja henkeen. Meillä täytyy ensinnäkin saavuttaa jonkinlainen itsetuntemuksen taso, yhteys itseemme ja siihen luoja lähteeseen, itse henkeen, ennen kuin me voidaan manifestoida niitä henkikumppaneita elämään. Moni odottaa sitä pelastajaa, odottaa, että tulisi joku ihminen vetämään pois minut näistä elämän olosuhteista, joissa en enää viihdy, tulisi joku ihminen antamaan minulle sen, mitä minä luulen itseltäni puuttuvan. Mutta näin ei voi koskaan tapahtua, jos me lähdetään manifestoimaan vaikka elämän kumppania sellaisista olosuhteista, sellaisesta tilanteesta käsin, jossa ei olla tyytyväisiä omaan elämään, ei olla onnellisia, koetaan, että jotakin puuttuu, niin silloin se toisen ihmisen tuoma onnellisuus, täyttymys tai tyytyväisyys jää vaan tilapäiseksi. Totta kai me koetaan semmosia jee-hetkiä, jos ihastutaan vaikka uuteen ihmiseen. Se uusi ihminen voi hetkellisesti täyttää se meidän sisäisen tyhjyyden tunteen, mutta jos meillä ei ole itsessämme tapahtunut jotakin konkreettisia muutoksia ennen, niin silloin se toisen ihmisen kautta tuleva täyttymys jää usein tilapäiseksi. Eli jos sinä haluat löytää sen henkikumppanin, manifestoida henkikumppanin elämääsi, niin ensin on hyvä vahvistaa sitä omaa yhteyttä itseen. Ja sinä olet henki, me ollaan kaikki
henki ja oikeastaan kaikki ollaan sitä samaa yhtä ja suurta henkeä, osa sitä luoja lähdettä, jolloin se, jota me etsitään, ei voi löytyä sieltä meidän ulkopuolelta. Meidän täytyy löytää itsemme ensin, ja tällainen tietoinen ihmissuhde manifestoituessaan on sitä, että kaksi oman voimansa löytänyttä ihmistä voi kokonaisina tulla yhteen. Ja jos tosiaan haluaa manifestoida kumppanin tai vaikka tällaisen henkikumppanin, niin on hyvä myös pitää mielessä, että mitä sinä oikein etsit, mitä sinä oikein haet. Yksi tällainen hyvin voimallinen manifestointitekniikka, mitä itse olen käyttänyt, on ollut tällainen rakkauslistan tekeminen. Sitä olen monessa koulutuksessakin neuvonut tekemään, että kirjoita tällaisen rakkauslistan, jossa kuvailet sitä omaa unelmien kumppania, minkälainen tämä henkikumppani sitten mahdollisesti olisi, minkälaiset arvot, koska ne ydinarvot ja se arvomaailma on niitä kaikkein tärkeimpiä juttuja. Ei kannata keskittyä mihinkään toisarvoisiin seikkoihin, kuten ulkoisiin seikkoihin, koska sitten sinä voi käydä niin, että sinä manifestoitkin ulkoisesti tätä sun unelmaa vastaavan ihmisen elämää, mutta sitten arvomaailmaltaan hän ei edustakaan sitten niitä tärkeämpiä ominaisuuksia. Eli askel yksi on tietystikin saada ensin selville se, että minkälaista ihmistä sinä haluat kutsua elämääsi, kuvailla se ihminen mahdollisimman tarkasti. Ja toinen askel on sitten, että kääntääkin se peili omaan itseen, missä määrin minä itse edustan näitä ominaisuuksia, jos toivot esimerkiksi rehellistä kumppania, niin mieti sitä omaa rehellisyyttäsi, oletko sinä itse aina täysin rehellinen, uskallatko ilmaista itseäsi rehellisesti. Jos toivot keskustelutaitoista kumppania, niin osaatko itse kommunikoida, uskallatko? Ja jos toivot sitoutumiskykyistä, niin missä määrin itse olet sitoutunut omiin tavoitteisiin ja omaan hyvinvointiin? Ja jos näissä kohden sitten löytyy niitä puutteita, niin miettiä, että miten näitä asioita voisi omassa elämässä lähteä sitten työstämään. Ja totta kai manifestointihan toimii niin, että me ei voida siitä puutteen tilasta, siitä tilasta, jossa me tunnemme, että meiltä jotakin puuttuu, niin me ei voida siitä tilasta käsin kutsua niitä toivomiamme asioita elämään, vaan jos haluaa esimerkiksi rakkautta kutsua elämään, niin sinun on päästävä siihen rakkauden tilaan. Oltava rakkaus ja onnellinen juttuhan tässä löytyykin, kun sen hiffaa, että sinähän olet rakkaus. Jokainen teistä on rakkaus jo itsessään, mutta se tuppaa meiltä unohtumaan, kun me ehdollistutaan tässä ekon maailmassa. Aletaan uskomaan niihin kaikkiin tarinoihin siitä, että ei olla rakkauden arvoisia ja niin edespäin. Meillä on monenlaisia rakkauden esteitä, joita voi sitten tietoisuuden avulla lähteä purkamaan ja palaamaan sinne rakkauden tilaan, joka on se jokaisen todellinen syvin olemus. Mutta joo,
tässä tällainen lyhyt alustus siitä, kuinka voit manifestoida henkikumppanin. Mä olen useille ihmisille opettanut tätä kumppanin manifestointia, ja ihminen, joka on tietoinen, on oppinut jo vähän näitä manifestointitekniikoita, tietää, kuinka vetovoiman laki toimii, niin hyvin helpostikin saattaa oppia sen, että miten manifestoidaan joku ihminen, ja onnistuneesti on moni mun kursseille osallistujistakin kutsunut elämäänsä näitä uusia ihmisiä. Mutta sitten joskus voi käydä niin, että se suhde tai ilo jääkin sitten tilapäiseksi. Ja se tietysti johtuu siitä, että meillä edelleen on niitä rakkauden esteitä. Ollaan siellä pelkovärähtelyissä vielä jonkin verran. Ei olla niitä omia kaikkia blokkeja vielä saatu täysin aukaistua. Ja ehkä ei olla vielä selvitetty itselle sitä, että kuka me todellisuudessa ollaan ja mikä se on, mitä me todellisuudessa haetaan ja toivotaan. Ja tällaisesta tilasta me usein kutsutaan niitä niin sanottuja opettajia meidän elämään, eli suhde ei välttämättä kestä, koska tämä onkin ollut joku sellainen opettaja, joka on näyttänyt sulle, että sulla on vielä tällaisia rakkauden esteitä, tällaisia käsittelemättömiä asioita, ongelmia sun elämässä. Eli tietenkään kaikki ihmissuhteet ei ole tarkoitettukaan kestämään, vaan sielun kumppani voi tulla myöskin tällaisen opettajan muodossa, kuin myös esimerkiksi kaksoisliekki, jonka tehtävänäkin on se herättäminen, sinun herättäminen. Kaksoisliekkipolku lähtee siitä sielun tunnistuksen prosessista liikkeelle. Liekin tehtävänä on tutustuttaa sinut, sinun itseesi uudelleen. Mutta jos nämä asiat kiinnostaa sua, niin tuu ihmeessä mukaan tuohon tulevaan kaksoisliekki-iltaan. Se tapahtuu jälleen kuukauden 11. päivä, 11.10. kello 19 alkaen kaksoisliekki-ilta suorana lähetyksenä osallistujille. Tapahtumaan hinta alkaen 11 €, sä pääset mukaan klikkaamalla tuosta alalaatikosta ilmoittautumislinkkiä, niin siinä 1,5 tunnin lähetyksessä ehditään sitten kattavammin käsitellä näitä manifestointijuttuja ja keskustella myöskin kaksoisliekeistä ja tehdään meditaatiota ja kanavointia ja vastaan teidän kysymyksiin sitten tuossa tulevassa lähetyksessä. Eli kaksoisliekki-ilta jälleen 11.10. tällä kertaa aiheena, kuinka voi manifestoida henkikumppanin. Lämpimästi tervetuloa mukaan. Hei hei!